Ja goddag, Robert ja hej. Det här du ska ha en 46 tum till salon TV. No niin. Onks meillä hinnasta mitään neuvoteltavaa? Joo, kyllä se on siellä myynnissä. Oh niin, joo, kyllä ne kuuluu kauppaan. Se on se, mitä sovittiin se hinta. Kyllä, tuu vaan ainakin kattoo sitä, niin katsotaan sitten vaikka paikan päällä vielä. Samuli, mikä siellä nyt on? Ei tässä mitään. Sori, että just sain kaupat tehtyä tuolla Fidelissä. Voidaan nyt keskittyä näihin reeneihin.